Terve taas! Me tultiin tänne Vilman kanssa Shanghain valoihin, mutta mikäs tää Shanghai-juttu nyt oikein olikaan? Meillä on täällä Shanghai taustalla, koska taustalta löytyy myös 2 kiinalaista uutuusautoa. Tuolla on tommonen Pydin Han ja Atto 3. Ja tänään lähdetään rakentamaan unelmia Markon kanssa. Build your dreams, niin kuin auto sanoo. Kyllä, ja sitten meillä on pari vierailevaa tähteä tässä. Eli katsotaan mikä on ihmisen reaktio, kun istuu tämmöiseen uuteen kiinalaiseen hienoon autoon tietämättä, että mihin istuu, ja saadaan spontaaneja reaktioita. Ja ollaan valittu pari hyvää koekaninia tähän, mutta se on kanssa tässä vielä tulossa. Kiva päivä tiedossa. Jep, eikä aleta hommiin. Aletaan hommiin. Joo. No niin, tässä olisi sitten se Kiinan niin sanottu vastaisku Teslan S:lle, eli Pydin oma lippulaiva Han, ja tässä on se vähän reilu 500 heppaa ja 700 newtonia. Erittäin näyttävä paketti. No sit jos katsotaan tämän Hanin sivulinjaa, niin tässä on sähköautoihin hillityt 19-tuumaiset alumiinivanteet. Sopii mun mielestä tähän ihan ok tähän pakettiin. Ja ehkä Teslasta kopioitu vähän ovenkahva juttu, että kaavat on tuolla sisällä ja kun tuut auton luokse, niin ne kaavat tulee ulos. No sit jos katsotaan tätä takaosaa, niin mä en voi sille mitään, mutta mulla tulee ehkä tästä upotuksesta ja se miten tää Build Your Dreams on tähän kirjoitettu, niin jotain mieleyhtymiä tulee vähän Porschesta. Eikä tää kiinalaisten osoitus siitä, että nyt tullaan vähän markkinoille ravistelemaan myös sitä Teslan suoritusarvoja ja sitä mitä mielikuvaa annetaan sen auton kiihtyvyydestä, niin tänne ollaan vielä vedetty tänne perään 3.9 S, joka tarkoittaa tämän auton kiihtyvyyttä 0-100, eli 3.9 sekuntia. No niin, sitten jos katsotaan tänne Pydin kontin puolelle, niin täällä on 410 litraa tämä tilavuus, joka on ihan ok. Tänne nyt mitään hirveän isoa ja korkeata lastata, mutta syvähän tää kyllä on. Ja mikä on bonusta, niin täällä on myös toi suksiluukku, että talvella kun lähdet skimpaamaan ja muuta, niin ei tarvi katolle heittää suksia, vaan suksiluukku löytyy valmiina. Sitten ihan tyylikkäästi on nämä latauspiivat näissä omissa kasseissa, jotka on tällä tartuntapinnalla, että tää pysyy paikallaan täällä kontissa, ei pyöri eikä kolise. Ihan fiksusti mietitty. Ja sitten ollaan täällä takapenkillä ja täällä on ruhtinaiset jalkatilat, mutta etenkin jos Vilma on ajanut tätä autoa, niin hei, voiko olla enempää jalkatilaa? Täällähän on tosi makeita juttu takapenkkiläisille, että sä voit säätää täältä ovesta tätä selkänojaa. Sä voit säätää selkänojaa täältä keskikonsolissa olevasta tästä ohjaimesta. Täältä pystyy säätämään tämän koko kabinin auton lämpötilaa. Täältä voi säätää radiovoimakkuutta. Se miksi mä en itse ymmärrä sitä, että mä voin tästä myös tätä apukuskipenkin kaltevuutta säätää täältä. En tiedä mitä iloa siitä on muuta kuin teinit voi kiusaa isänsä tai äitinsä, joka tuossa apupaikalla. Aika mukavat oltavat tänne takapenkille tehty ja siellä voi ottaa kaavit kyytiin ja säilytyslokeroitakin täällä on hyviä. Pisteet on kyllä ehkä yksi tyylikkäämmistä takapenkeistä, mistä on istunut, ja sitten vielä täytyy muistaa, että me puhutaan tämän hintaluokan autosta, mitä tää on, että se 73 tonnia rapiat, niin tää on kyllä todellakin value of money. Ai. Ei täällä etupenkilläkään yhtään sen huonommat oltavat ole, että tää kuljettajan ympäristö on kyllä tehty tosi kivaksi. Tää on tosi selkeä tää keskinäyttö. Tässä on tosi hyvä grafiikka näissä mittaristoissa. Täällä on muistipaikat. Tässä on kaikki vakiona. Aukeavat kattoikkunat. Ja tämähän on tää keskinäyttö on kanssa, että se pystyy kääntämään pystyasentoa ja poikittain. Eli jos sä käytät näitä eri toiminnallisuuksia, sä pystyt katsoa leveältä näytöltä ja sitten jos sä lähdet navigoimaan, sä voit laittaa se pystyasentoon, jolloin se suunnistamiselta tulee laajempi alue eteenpäin nähtäväksi. Tosi hyödyllisiä, hyviä juttuja mietitty tässä. Jälleen kerran pisteet. Tässä olisi sitten vuorostaan Kiinan vastaus ID4, eli Atto 3, hintaluokka siinä 45 000 euron paikkeilla. Tässä luvataan toimintamatkaa 420 kilsaa, kaupungissa sitten päästään jo yli 500 kilsan. Katsotaan vähän tarkemmin mitä tästä löytyy. Täällä nyt rakennetaan unelmia, Build Your Dreams. Mun mielestä tähän väriin sopii ihan hyvin tää hopeinen. Ehkä tuossa Hanissa kun se on musta väri, niin se vähän pistää silmää, mutta tästä näyttää hyvältä omaan silmään. Vanteista en osaa kauhean
mitään kummempia sanoa, ihan hienon näköiset, mutta latauksesta voisi sen verran sanoa, että Pydi ilmoittaa tämän pikalautaustehon 30% 80% ja se on semmoinen puolisen tuntia. Sitten jos mennään 10% 80%, niin sitten se on 45 minuuttia pikalatauksella ja kotona latautuu semmoisessa 6,5 tunnissa, eli semmoista statsia. Marko varmaan sanoikin, että tuossa Hanissa on vähän tämmöistä Porsche-maisuutta, niin tulee tästä mieleen myös, mutta ehkä enemmän niin kuin kokonaisuutena niin katsoisin, että tää on just ID4, ID3. Tää on myös vähän samaa kokoluokkaa koko auto niiden kanssa, että ihan hyvän näköinen, siisti perä tällä. Tavaratilaa tässä on 440 litraa, mikä on itse asiassa isompi kuin tuossa Hanissa. Joten siitä plussaa. Suksiluukkuu tässä ei valitettavasti ole, enkä löytänyt eilisellä kauppareissulla myöskään kauppakassikoukkuja. Eli Emiliinalle vaan terveisiä, mutta muuten siis tosi hyvä syvä kontti. Mahtuu varmasti koko perheen tavarat tänne. Takatilat hyvät, tilavat. Löytyy keskikonsoli, vaikka jos suksiluukkua, eli saa juomat ja käsinojat ja muut. Sitten löytyy tuulettimet, USB ja USB-C. Nämä laturipiuhat. Sitten on nämä kahvat, mitkä omasta mielestä on aika jännittävät, mutta onpahan vähän uudenlaista designia sitten keksitty. Harmoninen tunnelma täällä. Sitten tämmönen Atto 3 ihan oma spesialiteetti. En ole monessa autossa tavannut kitarankieliä, mutta tässä autossa löytyy jokaisesta ovesta. Ja niitä voi ihan oikeasti soittaa ja 5 pistettä sille, joka tietää nyt biisin nimen. Täällä edessä hypätäänkin sitten suoraan Top Gun -elokuvaa, koska tää on tää vaihdekeppi tämmönen äärimmäisen hieno, tulee ihan tämmönen pilottifiilis. Sitten tässä on sellainen hauska juttu, että tuossa Hanissahan kääntyy keskikonsoli manuaalisesti, mutta tässä sen saa ihan sähköisesti painamalla tosta, niin voit sitten vaihdella, että miten päin haluat. Tuulettimet tässä on edessä vähän kummalliset, että hetki kesti saada kiinni, että onko ne auki, onko ne kiinni, miten ne kääntyy. Mielenkiintoinen design-valinta omasta mielestä, mutta ehkä se sopii tähän yleisilmeeseen. Ja edestäkin löytyy USB ja USB-C nämä latauspistokkeet, mutta ne on oikeasti aika hankalasti täällä alla, että pitää kyllä pysähtyä ja kurkotella erikseen, jos haluaa sen piuhan tonne alas saada. Mutta kokonaisuudessaan tää on ihan hieno tämmönen lento-ohjaamo. Paras juttu vaihdekeppi. Noniin, nyt me tehdään sitten yksi pieni tämmönen testi. Otetaan toi Pydin luksusmalli, tää Han, niin että me otetaan 2 henkilöä, jotka ei tiedä minkä merkkiseen, missä valmistettuun autoon he istuvat. Silmät sidottuna ja katsotaan, miten ne reagoivat tähän uuteen kiinalaiseen automalliin ihan spontaanisti tietämättä missä on. Kysytään vähän, että mitä nyt miettii, minkälainen auto on kyseessä, mikä sen auton hinta on ja mielipiteitä, mutta tää on jännää, katsotaan. Osaako jompikumpi heistä arvata, että on kyseessä tämmöinen uusi tulokas vai tuleeko sieltä kenties jotain luksusautojen nimiä tai muuta, mutta tehdään testi, katsotaan mitä tässä käy. Noniin, miltä ensinnäkin tuntuu ja tuoksuu? Laitaks mä oven kiinni? Voit sä laittaa, jos sä haluat. Jos mä löydän. Vetä se sieltä. Siis tämähän on niinku mukava penkki ja me istutaan aika matalalla. Okei, eli aika tämmönen Oho, No nyt niin, menee jotkut joo, kehät päälle. Kato täältä näin. Suhteellisen leveä Joo. näyttö. Meillä on tietysti kattoikkuna täällä. Joo. Ihan ainakin mukavan tuntuinen istuin tässä näin. Että Minkälainen fiilis tulee? Istutko perheautossa, istutko taksissa vai onko jotain liittepetre? Kyllä tää tälle ihan mukavasti hyväilee mun leikattua alaselkää. Et se on niinku ihan hyvä tuntuma. Että Tää on hyvä asento. Tässä on oikeesti ne... Miltä tuntuu materiaalit? No silleen niinku oikeesti hyvältä. Ei tää ihan varmaan mikään 30 tonnin auto oo. Olipas täällä kirkasta. Olipas kirkasta. Sit vaikka katsoit vähän ympäri, katot takapenkkiä ja katot... Täällähän on tyylikäs tämmönen ruskea nahkasisustus. Sitten vähän niinku tonne taakse penkkien muotoja. Ja...
Onpa sporttisen näköiset. Tää on kuule... Tästä tulee oikein semmonen hieno tyylikäs Rolexi mieleen. Et se on semmonen hieno arvoauto, niin Aika hyvin sanottu. Siitä tulee semmonen tyylikäs. Puuttuu kyllä omasta ranteesta, mutta semmonen kuuluisi selkeästi tässä autossa olla. Siis tää näyttää Mersulta. En mä osaa sanoa, onko tää joku Kia? Jos sun pitäisi 3 merkkiä arvata, niin se olisi Mersu, Kia tai mikä? No Mersu tää ei oo, sen mä kyllä tiedän. Mm. Kia tää vois olla, en mä tiedä. Ei, siis tää ei kyllä sano mulle yhtään mitään. Tää näyttää ihan niinku Mersulta. Ja tää, miten se kiertää tästä, kaartaa tää. Tääkin näyttää vähän Mersulta, mutta tää ei oo Mersu. Haluatko kurkkaa, mikä tää on tuon ratin alta? Ota tuo lappu irti. Onks tää nyt tää uusi kiinalainen Kyllä. Build Your Dreams. Dreams? Kyllä. Mikä Byd? En oo niinku ikinä kuullutkaan, mutta se oikeesti tuntuu hyvältä. Joo. Mikä auto tää on? Tää on tällainen Build Your Dreams. Build Your Dreams. Kiinalainen auto. Okei. Se vaikuttaa oikeesti hyvältä. Tässä on Ihan tosi hyvä, jos mukava. arvailet, että tää on Mersu, niin he on onnistunut jossain. Niin, siis tää tuntui silleen. Paljon tää maksaa sun mielestä? Arvio. Sanotaan 50. 50. Paljon tää maksaa? Yli 70. Okei. No mä luulin, kun kiinalainen ja te kysytte tolla tavalla, niin mä luulin, että se olisi ollut niin kuin paljon halvempi kuin mitä olisi kuvitellut. Mutta eihän nyt 70 on niin. Sanot se 70? 70. Ei se nyt on niin paha. Siis tämähän on oikeesti tosi laadukas. Tai vaikuttaa ainakin siltä. Tällä mun auto-osaamisella niin mä nyt heitän heti, että tää menisi johonkin siihen 100 tonnin luokkaan, mutta tää on tosi hauska tää väritys tässä. Tää on kyllä todella tämmönen sulavan näköinen sisustus. Siis mähän on aivan liian köyhä tällaiseen autoon, mutta jos mulla olisi rahaa, niin ihan ehdottomasti mä kuule lähtisin ajelemaan tonne noin ja esittelemään kaikille. Ja kaverit kyytiin, mutta niiden pitäisi putsata kengät ainakin ennen kuin ne tulisi autoon, että ei olisi tänne mitään asiaa noin niin kuin normaalisti. Tämän auton alkajahinta on 72 500. Okei, eli huomattavasti edullisempi, mitä mä kuitenkin ajattelin. Tässä on reilu 500 hevosvoimaa ja 700 newtonia. Ja tää on 3,9 sekkaa 0-100, eli heidän se Tesla S:n tappaja, mutta mielikuvat aika vahvoja, eikö se ole? Jos ei tietäisi. No niin. Skavi go. Build Your Dreams -filma, nyt lähdetään tekemään sellaisia. Lähdetään rakentamaan. Joo. On aika hieno. Joo, kyllä tässä niinku, täytyy sanoa, että Kiinan pojat on kyllä tehnyt aika hienoa työtä. Tää viimeistely on tässä aika huikeeta. On. Siis tää ei tunnu yhtään samalta kuin mitä tuntuu olla tuolla Atto 3 sisällä. Joo. Esimerkiksi. Tää on niin kuin ihan kun tulisi eri autoon. Tässä musta tuntuu, että mun on vähän vaikea hahmottaa tätä leveyttä. Joo. Koska tää on aika leveä. Tää on leveä ja tää on muutaman sentin vajaa 5 metriä pitkä. Tämähän on pitkä auto. Joo. Meidän ei tarvitse miettiä, että onko tää nyt vakiona nämä jutut, lasikatot ja nämä varusteet. Tää on tällainen. Et sit sä voit päättää sen värin, tai onko se koukku. Niin. Että aika simppeli. Ei tarvitse sen enempää. Niin. Vähän sama kuin siinä Audi Q8 e-tronissa. Jos täällä nyt ajelisi vaan kaupungissa, niin täällä pääsisi niin yli 600 kilsaa. Itse asiassa ilmoitetaan, että jopa 660 kilometriä, jos on pelkkää kaupunkia jo. Joo. Sitten se sekaa jo, niin sitten se on se about 500 vähän päälle. Kyllä tässä nyt mitä enemmän tätä ajaa, niin sen enemmän tästä saa vähän niinku kiittää tästä tuntumasta. Nyt päästään vähän kiihdyttelemään. Taas vähän lähtee äkäseen. Herra Jumala. No se on se 3,9 No siis tosta niinku meni sekunti 60. Niin. Joo. Huomasit vähän ehkä jopa Ehkä vähän vinkasoit. Taisi pikkasen takaperin. Meinaatko? Joo. Onpas kiva tunne. Mä hain siinä, kun mä ajoin sitä Attoa. Onko se tänne? Ja mä ymmärrän, että se oli pettymys, kun sitä fiilistä ei tullut. Niin. Mutta sit se, että jos mä käyttöautoksi tän ottaisin, niin en mä tarvit tällaista. Et sit taas siinä oli niinku semmoinen ajon mukavuus oli tosi hyvä. Kyllä. Jos sä lähdet motorilla ohittaa, niin sä pääset nopeasti kiihdytettyä. Niinku todella hyvin kiihtyy. Sen ei tarvi ihan näin äkäseen. Tää on aika siistiä. Ai jaa. No niin, nythän me päästiinkin Atto 3 rattiin ja kyllä tää tuntuma on aika paljonkin erilainen kuin tuossa Hanissa, mutta mitä sä tykkäät? tuntuu kivalta. Mä tykkään, kun me ollaan korkealla. Tässä on tosi isot nämä ikkunapinnat. Mitä sä sanoit, että tämän auton hinta, kun miettii sitä hintaa vielä, niin tässä on kanssa se hintalaatuisuuden kohdalla. Oliko tää 40? Tää on 45. 45 tonnia? Joo. Riippuen otatko komfortin, niin sit se on niinku yli alle, mutta ihan siinä pyöritään. Käyttöetu pyöri siinä 500 hujakoilla ja vapaa-autoetu oli alle 600, eli 590-580.
Joo. Erittäin positiivinen fiilis. Joo. Ja mun mielestä tässä nyt oli se, että kun tätä ajaa, niin tässä ei tullut töyssyt tai mitkään. Että tää on tosi pehmeä. Totta. Tässä on pohja. pehmeämpi tää alusta, se on ihan totta. On. Hyvä fiilis. Kyllä, ja kiva ratti. Tykkään tästäkin. Pyöreä ratti. Kyllä. Mitäs penkit? Tässä on yllättävän hyvä tää sivuttaistuki. Joo. Että alaosa ei ole niin, mutta tää sivuttaistuki on hyvä, että jos nyt vetää vähän tuohon rampille, kun kiihdytät kehälle, niin ei tunnu, että tippuu penkiltä pois. Et tässä on itsessä, joo, ehkä tuossa Hanissa oli hivenen enemmän, mutta se olikin se sporttisempi versio ja niin. penkit. Mutta tässä on kans itse asiassa tosi hyvä tää sivuttaistuki. Joo. Tykkään. Tää mä itse asiassa tykkään tästä tämmöstä sähköhurinasta. Niin on. Tulee sellainen kiva fiilis, että oikeesti tästä tietää, Eikö se ole että jopa laissa, että pitää olla nykyään joo, näistä nää? Joo, mutta tää on kiva. ulospäin, mutta kun tää tulee tänne sisällekin, tää on Niin. tosi hauska. Oh. Ja se tulee just kun sä hidastat tai meet hiljaa. Jos kun sä oot kovaa, niin sit sitä ääntä on. Tää on hyvä. Onpas ollut muuten aikamoinen päivä myös sään puolesta. Tuomaat syksyyn pukkaa. Joo, täällä paistaa, sataa, nyt tuulee, kohta varmaan taas sataa, mutta kuvataan äkkiä pois alta, kun on hyvä ilma. Kyllä, aika mukavat autot. Kaksi vähän eri tyylistä, mutta tietyllä tavalla sama semmonen henki niissä kyllä löytyy. Joo, hauska kokeilla tolleen niin erilaisia, mutta samalta merkiltä ja tällaista uutta sähköautoa, että ainakin tuossa Atto 3:ssa löytyy vaikka mitä piirteitä, mitä en ole ennen nähnyt missään autossa. Että... Niin, ja susta löytyy kitaristi. No niin, sekin vielä. Sekin vielä. Joo, isompi Han, erittäin laadukas, viimeistelty. Hintalappu se 72 500. Hintalaatuisuude kohiltaan, mutta kyllä siinä se pohditaan, että ottaisitko vai etkö ottaisi. Ja se on jokaisen tehtävä, että se vaatii sen koeajan ja tuntumaan, mutta ilman koeajan, ilman että sä näet ton auton, niin päätös on varmaan vaikeampi. Mutta käykää koeajamassa ja jokainen tekee omat päätöksensä, että mikä on se sähköauto tässä koko aika kasvavassa sähköautojen tarinassa, mikä se omaa käyttötarkoitukseen ja omaan siihen auton käyttöön parhaiten sopii ja ympäristöön, missä sillä sitten mennään. Mutta ollaan onneksi niin onnekkaassa tilanteessa, koko ajan tulee uutta ja vaihtoehtoja vaan riittää. Että ja meitä saa koeajoon kaikki. Just näin. Mutta pakko se on jossain vaiheessa tilaa, ei voi koko ajan vaan odottaa uutta, koska toimitusajatkin on mitä on, että päätös on joskus tehtävä ja nyt on paljon taas vaihtoehtoja, mistä voi valita. Vähän taas lisää. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia. Jatkamme ensi kerralla. Just näin. Ja mä menen kuuntelemaan, kun Vilma jatkaa kitaran soittoa tuolla Atto 3:ssa. Moikka! Heido!